Tässä videossa kiipeen reittejä ylöspäin ja te katselette kun minä kiipeen. Toivottavasti nautit videosta. Jee! No niin, terveisiä täältä VoiceOverin parista. Tosiaan ajattelin tänään tehdä tämmösen aika raaka versiovideon, että tässä pyörii tää mun matsku taustalle ja meikä höpöttelee tähän sitten tai omia päälle. En tähän kuvannut oikeastaan mitään lämmittelyä tai mitään. Tässä on nyt tämmönen ehkä joku 6P krimppireitti, joka oli tullut uutena. Suhteellisen tommonen hämmentävä reitti. Vähän piti pohtia, mutta flashia sieltä tuli. Ja tosiaan en varmaan lisää tähän mitään musiikkia edes, että höpöttelen tässä vaan ihan omieni. Siitä on tämmönen valkoinen slope-reitti. Tähän meikäläisellä muodostui semmonen viharakkaussuhde tässä, kun tätä kiipeilin. Meikäläisellä sloperit tuntuu antistylina. Tai on antistyli. Miksi sitten käytinkin ehkä niin paljon aikaa tähän. Haluan kehittyä näissä. Myös näissä haastavimmissa kiipeilytyyleissä. Ja sitten tossa oli vähän semmoista niinku kehon asento oli niinku tärkeä tossa. Eli joo. Matskuja mulla on nyt 2 eri kerralta. Ja johtuen siitä, että en ole yksinkertaisesti kerännyt kuvata ja ylipäätään kerännyt käydä niinku kiipeilemässä, että on ollut kouluhommia, jotka on painanut päälle, niin olen sitten niihin keskittynyt. Eli joutunut keskittyä. Mutta joo. Sitten mulla on kanssa ollut ollut hauiksissa vähän ongelmaa. Ne on vähän kipuillut, niin sitten on ollut tosi vaikea kiivetä silleen kovaa. Et heti kun kiipee niinku 7A:ta, niin sit tosi herkästi kipeytyy hauikset. Tässä alkaa pikkuhiljaa oikea peta aukeamaan. Musta tuntuu, että tässä puolivälissä mulla oli tosi haastava jotenkin päästä semmoiseen oikeaan asentoon. Juu, siinä näytettiinkin vähän mielipidettä. Mut joo. Valkoista en jaksanut tossa enää työstää, niin siirryin tähän meikäläisen miniprojektiin, eli olen projektannut tätä jonkin aika vähän. Eli tää on tämmönen 7A, aika semmonen kompressiopohjainen reitti. Musta tuntuu, että olisin saanut
aikaisemmin tehtyä tän, mutta sitten ne hauikset kipeytyi, niin en sitten sitä ole saanut vielä tehtyä. Tän grade siis 7A, mikä on mulle tällä hetkellä semmonen projektigrade. Et aika monta 7A:ta saan niinku projektoitua, kun käytän tarpeeksi aikaa siihen. Mut sitten se on myös meikäläisen maksimigrade tällä hetkellä, että en oo saanut siitä enempää. Ja näin. Pikku tuuletukset siihen ja näin. Huomas kyllä tossa, että tauko teki hyvää niin kuin hauikselle ja muutenkin palautumiselle. Oli tosi helppo reitti sitten, kun jakso antaa kaikkensa. Sitten tää loppusessio käytännössä meni siihen, että meikäläinen lähti huvikseen yrittämään tämmöstä 7B:tä. Itse asiassa 7B:tä, jossa on aika tommoset sloppaavat nuo otteet, että myös aika anti-style ja grade on sitä luokkaa, että ei mitään chanssiä. Mutta mun mielestä kiipeämissä on tärkeää testaa niinku rajoja ja niinku yrittää semmosia myös itselle käytännössä mahdottomia reittejä, koska eihän sitten opi mitään, jos ei yritä. Et mäkin tossa käyn läpi vähän noita moveja, että miten ne voitais vetää. Kyllä tossa huomaa, että en mä oikein pysy niinku missään asennoissa tossa, että suhteellisen kaukana ollaan vielä. Ekat movit on, sanoisin, että ihan mahdollisia. Mutta sitten ne vie jo niin paljon tehoja, että sen jälkeen ollaan ihan, kun tossa on tohon isolle otteelle on dynaaminen, tai pitää dynaamisesti niinku vähän niinku semmosella ilmeisesti semmosella pogo-movilla. Jos mä oikein ymmärrän, niin sitten se on silleen, että toisella jalalla niinku swingataan. Saa momentumia siihen liikkeeseen. Mutta joo, tässä kun nyt on tää meikäläisen epätoivoista yrittämistä, niin haluankin kysyä teiltä katsojilta, että kumpi olisi niinku parempi formaatti, tämmönen meikäläisen yksinäiset höpinät tai sitten semmonen, missä on myös musiikkia ja ehkä vähän semmonen niin sanottu menevämpi tyyli. Tässä mentiin 2. päivää. Eli tästä on aika pitkä aika tuosta edellisestä klipistä. Et varmaan joku yli viikko. Mutta tässä mä palaan takas tohon valkoiseen.
valkoiseen ja kyllä se tossa niinku heti tuntui jo paremmalta, että oli vähän ne muovit jo hallussa ja kyllä ton niinku pitäisi olla ihan niinku tehtävissä meikäläiselle, että no vai tuntuu jotenkin tosi kiusallisilta nuo otteet tossa. En tiedä, että miksi, mutta toisaalta sloperit on heikkous, niin totta kai ne tuntuu vähän epämukavilta. Siinä oltiin jo lähellä, mutta ei. Tää on siis tämä kyseinen kerta oli itse tänä aamuna, eli lauantaina, milloin minä tätä editoin ja milloin minä äänitän tämä voice-overia. Ja hei, siinähän meni valkoinen ihan maaliin asti. Ei sitäkään tarvi enää miettiä sitten. Sitten tässä on niinku tän kakkospäivän pihvi. Eli tuo on tommonen 7A läpi. 7A läpiä en ole ikinä saanut. Et se olisi niinku ihan uusi juttu. Läpi kiipeäminen on itselleni ja myös varmasti monelle muulle heikkous. Mut tän aikana huomasin, että alkoi muuvit kyllä onnistuu paljon paremmin ja paremmin, että loppua kohti sitten alkoi jo näyttää vähän vakuuttavammalta. Näin. Mut joo, tosi vaikea reitti. Tasapainoa pitää kehittää vielä ja koordinaatiota. Tässä nyt vielä rullaa nämä klipit, mutta meikäläisellä alkaa matsku loppua, niin annan tämän pyöriä tässä vielä sen minuutin ja kiitän tässä vaiheessa katsojia katsomisesta ja parin viikon päästä sitten taas uutta. Ehkä kerkeen kuvata enemmän. Uskoisin ainakin. Mutta kiitos katsomisesta. Nähdään ensi videossa.